hyvä fiilis sun. Ja sitten kyllä ihan super hyvä tennistä, että siinä oli ekat gameit ja sen sai sitten tehdä ja pääsin pelaamaan noita isompia kisoja ja sitten pikkuhiljaa ehkä ATP. Niin kuin tuurille pelkästään, niin se olisi kyllä ihan vähän kaverin lopahti ja sai käytetty sen chanssi ja sitten vähän rentoutua oma pelinkin ja sai sitten vähän paukuteltua muutamat tuttuja toisillemme, että pistetään pienet kikkakolmat.